No niin, eli lähdetään nyt tähän Tunturijärvi-sarjaan tai ihan sama mitä mennään kalastaa. Harjusta, ahventa, taimenta, rautua. Toimii kaikille tää. 12 grammaa painaa Neiden Junior. Ja sitten jos lähdetään, niin pinkki. Tää on pinkki molemmin puolin. Erittäin kova perusväri. Se toimii niinku ärsykevärinä monessa paikassa. Karjala eniten myydyin ylivoimaisesti meidän Neiden Juniorista ja toimii taimenelle ja raudulle molemmille hyvin. Terva. Tää on niinku myös tämmönen kuparipunamusta. Erittäin vähän semmoinen luomuväri kuitenkin, että toimii. Ja sitten ärsykeväri taas tää kuparimusta fluoripunaisella pisteellä. Sillä pysyy kalassa tällä sarjalla, jos tunturi lähtee. Jes, hieno homma. Kiitoksia Ari.